Welcome to the world of hydraulics. Today we are at the main road construction site. And as you see, there's a lot of machines, a lot of stuff here happening. And also there's a wastewater that is flooding into the area. So here we have Reijo Kurki from Suomen jätevesipalvelut Oy. And what are you doing here? Eli meillä on tilanne, että me ohipumpataan jätevettä tässä. Joo. Noin 200 kuutio tunnissa. Wow. Siirretään tohon viettoviemäriin. Joo. Ja kyseessä tämmönen 400 TN400 putki. Wow. Poikki maapaineesta noussut ylös ja joo. Me ollaan sitten tultu suorittamaan tämmöstä väliaikaista pumppausta tähän siksi ajaksi, kun saadaan koneella uusi arina tehtyä ja uusi putki. You seem to have some dynamic pumps over there, so can you tell more about what is the situation here? Joo, eli me keskiviikkona kello 12 tuli hälytys, että täällä on tämmöinen ongelma ja no, meillä ei ollut siinä vaiheessa vielä minkäännäköistä kalustoa tähän. Joo. Meillä oli kyllä niin kuin autossa mahdollisuus ulosotoille näille pumpuille. Joo. Me soitettiin Dynasetin myyjälle ja tunti siitä meillä oli ensimmäinen pumppu kyydissä ja kaikki speksit siihen, mitä me tarvitaan. Ja 2 tuntia pumpun saannista meillä oli täällä putkilinjat tehtynä ja pumpattiin jo tuolla HSP 2600-sella jätevettä sitten tonne viettoviemäriin. Wow, fast delivery from us. Hey, good job guys at the factory. But you seem to have 2 pumps there, so what's that about? Joo, eli vuorokausi pumpattiin tuolla 2600-sella ja huomattiin, että ei riitä. Meillä oli 3 imupaineautoa tuolla linjan takana, joka piti sitten jätevesipumppaamoon tyhjänä. Ja haluttiin sitten vapauttaa ne kustannusten takia, niin taas soitto Dynasetin myyntimiehelle ja kysyttiin, että löytyykö isompaa kalustoa. Ja sieltähän löytyi hyllytavarana semmonen. No haettiin sitten Ylöjärveltä isompi pumppu ja saatiin tommonen kaivinkone sitten, mistä saadaan virtauksia tarpeeksi tonne hydrauliikkapuolelle. Ja nyt ajetaan puoliteholla tota isoa pumppua ja tota pikkupumppua täysillä, niin nyt meillä pysyy vedenpinta niin kuin normaalitasolla ja nämä 3 imupaineautoa ollaan saatu vapautettua. Eli kustannuksia saatu aika hyvin nyt pois täältä niin kuin tilaajalta tästä. What is the approximate? How long does this last? How long do you have to be pumping here? No, tässä on nyt niin kuin tämmönen arvio, että huomenna saataisiin tehdä putkilinjoja, mutta veikkaan, että me ainakin maanantaihin asti pumpataan ja maanantaina päästään tekemään, niin kuin on mun oma arvio. So you're doing this 24 hours in a day, all the time? Joo, kyllä, kyllä. Wow, that's amazing stuff. So Dynasit HSP hydraulic submersible pumps, great for emergency situations and for moving large quantities of water, mud, whatever goes through the pump. It lasts forever and yeah, it can run all the time. If you now need help with pumping large quantities of water or whatever services including there, you know where to contact. You contact Reijo at Suomen jätevesipalvelut Oy. And if you need more pumps like HSP for your services, contact Dynaset or go to our website, download the Dynaset app and look from through there. We'll see you on the next time. Have a great day.